Oot sä ready? Varo. Ei mitään hätää. Okei, eli aloitetaan simppelillä kysymyksellä. Mikä on sun nimi? Elisa. Okei, hauska tutustua. Mun nimi on Alharit. Moi. Hauska tutustua. On hauska tutustua. Kyllä. Lupaatko? Joo. No niin, mahtavaa. Mitkä teidän nimet on? Temel. Alex. Fabulous. Päivän pääkysymys. Mikä on teidän isoin turn off? Semmonen hyvin naisellinen käytös. Semmonen, joka valittaa joka asiasta. Hampaat. Hampaat. Kyllä sä tiedät missä. Elikkä nimenomaan just huonot hampaat. Kyllä sä tiedät mitä meinaa. Jep. Sormea saa purra, mut sitä ei saa purra. Okei, elikkä... Aina samaa mieltä. Semmonen suoraan sanotun ämmämäinen käytös. Okei. Mutta sanoit tuossa alussa, että sä tykkää sellaista naisellisesta käyttäytymisestä, niin meinaatko te sitä, että naiset niin aina valittaa vai? Ei, vaan semmonen, tiedätkö, että niinku stereotypinen niinku naisen Joo. käyttäytyminen. Semmonen niinku hyvin semmonen. Mitkä teidän nimet on? Oliver. Juuri. Kysymys. Mitkä teidän nimet on? Mä oon Nora. Eden. Hauska tutustua, mun nimi on Alharit. Moi. Mikä on teidän isoin turn off? En mä tiedä, se on vähän siitä, että niinku... Turn off. Hengityksen haju. Hengityksen haju. Onks mä fine? Joo. No, en sul. Being rude to other people. Mitä meinaa fuck girl? Silleen, että se niinku horottaa. Ja mitä meinaa horottaa? Sori, mä en tiedä näitä Että termejä. niinku ihan vaikka Snap Storissa on hirveästi niinku kaikenlaista tällaista. Boy, viro! Sille, jos sä kohtelet muut huonosti. Tai onko sua kohdeltu huonosti? Mun mielestä isoin turn off on ehkä se, että niinku feikki ripset ja sitten... No esim. Se, että... En mä tiedä. Ainakin feikki ripset. Feikki ripsi. Eli huono tyyli. Huono tyyli ja feikki ripsi. Joo. Ne molemmat on ehkä sellaisia ulkonäköön liittyviä asioita. Joo. Elikkä teitä ei hirveästi kiinnosta se persona vai teitä kiinnostaa enemmänkin sellaiset ulkoista asiat? Luonnekin on Luonnekin on tärkeä, mutta Niinku- et sä nyt mitään rumamuja halua panna. Listen. My tax is here. I just have to go. Yeah. But next time I know you, Totorex. You know what I'm Totoro, saying? yes, Totoro. We link up next time. Yes okay? sir. We link Tää on easy bro. up. Mitä nimet on? Abu. Olli, Ali. Mikä ikäsi te ootte? Bro, mä oon 20. missä kassi? 98. Yksi personal kysymys sulle. Miltä sä näytät? Ai miltä mä näytän? Joo. Veli mä vaan liian komea. Sä peität sun naamaa sen takia, kun sä liian komea. Mä oon liian komea. I got you. Mitkä teidän nimet on? Niklas. Andrea. Hauska tutustua. Mun nimi on Alharit. Moro. Moro. Mitä kuuluu? Mikä on sun isoin turn off? Kerro nopea. Turn off, Joo. jos on ilkeä. Ilkeä. No niin, ei, Saara ilkeä. Yes, kiitos. Turn off. Mikä on sun isoin turn off? Ja jos on pekkä ilkeä. Ilkeä. Jos se on ilkeä. Jos ei oo ilkeä, Yes. Pump, se oli siinä. Isoin turn off on ne ihmiset, jotka on ylimielisiä. Ylimieliset ihmiset. Isoin turn off. missä tänne on ne ihmiset, jotka oikeesti kilttää. Mitä? Ne ihmiset, jotka kilttää. Kilttei, se on isoin turn off. Älä ikinä oo Älä ikinä oo kilttiä. Jos muija pierasee, se on semmonen, tiiäks, ei tee enää mieli yhtään. Okei. Se vie kaikki halut, se on niinku skip kokonaan. Mut miksi? Eiks tos silleen semi-luonnollinen asia loppujen lopuksi? Ei, mut ei se muijalla oo, tiiäks, se haisee ihan paskaa, ei tee mieli, tiiäks, haistella sitä siellä sängyn alla. Mitkä teidän nimet on? Lukas, Blaze, Vincent. Tomi. Sun nimi oikeesti Blaze? Tiiäks, omat pierun noin haisee paremmalta, en mä niinku halus haistella sun muijan pieruja. Mä en ite oo hirveän iso pierujen fani muutenkaan, mut silleen... Sitä. Mut eikö se oo vähän epäreilu, että sä saat pieräskellä, mut se Mimmi ei? En mä tiedä, tiiäks, se on vähän semmonen juttu vaan, et niinku, se on semmonen sanomaton laki. Okei, joo, et Mimmit ei pieräskellä. Niin just sitä, Okei, se on vähän homma. Liika päihteiden käyttö. Jos ne polttaa röökiä. Eli päihteet myös. Joo. No aiot sä antaa mulle nyt tylsä haastattelu vastaa samalla tavalla niinku sun kaveri? Okay. Jos ne on liian pitkä. Mike lyhyt. Sä oot aika lyhyt, niin eikö toi silleen helppo olla liian pitkä sulla? Joo. Miten sä kelasit kumottaa ongelma? En mä oikein tiedä, mutta Silleen, eikö joka ikinen ihminen oo sua pidempi? Kuinka pitkä sä oot? 174. Tai No mitä sä sanot? Mun vuoro. Kyllä. No en mä, liittyisikö tää muijiin? No, se voi liittyä ihan mihin tahansa sä haluut. Sovitaan, että se liittyy muijiin. Sovitaan näin. Röyhtäily on aika semmoinen. Röyhtäily? Joo. Esim. Jossain ruokapöydässä, hyi. Jos Mimmi röyhtäisi, se oli siinä. No ei se ollut välttämättä siinä, mutta on se aika... Mikä on sun turn off? liika meikki, päiden käyttö ja... Minkä käyttö? Päihteiden käyttö, joo? Juu. Ja meikki? Juu. Mikä sä osta ajattelee, että no niin, nyt täällä Mimmillä on liikaa meikkiä? No silloin kun silloin on liika meikkiä. Onks hänellä liikaa meikkiä? Ei ole. Tuo on fine. Joo.
Röyhtäilet sä ite? Röyhtäilen. Mä oon semmonen ihminen, että mä ite voi tehdä mitä mä haluun. Mut sit jos joku toinen tekee jotain, niin sitten mä... Sä tykkää? Niin, se on vähän outo juttu. Okei. Joo. Voitko kuvailla nainen, jolla on liikaa meikkiä? En mä oikeesti voi, mutta ei liika meikkiä. Sit kun se, tiedät sä, hohtaa tai jotain. Hohtaa? Joo. Hei, mitä meikkiä sä oot laittanut, että se hohtaa? Niin, en mä tiedä. Liikaa meikki myös. Tiedätkö, jotkut muijat näyttää paremmat ilman meikkiä. Ja myös jos ne polttaa liikaa tai juo liikaa. Tai sit ne... Siinä on kaikki. Bro, sä kirjaimellisesti otit kaikkia vastaukset ja teit sit yhden. Mä sanoin... Mä muistan tämän haastattelun alussa. Sä sanoit mulle, että aloitan noista. Niin mä aloitin noista. Sä et vois sen jälkeen sanoa noitten vastauksia. No vittu. Joo, legit bro, ei oo fresh. Sillä jengi on kuvaamassa täällä videoa. Sit sä annat mulle sama vastauksen. Näytä sun ais. Mikä tämmönen vittu? Maksaa jopa 40. 40 äijä näyttää ylilejä, nää chainit. Tää maksaa joku vittu about 35 joo. Korkeat airit. Joo, Da! Se oli siinä. Ne sanoo meille, tiedätkö, ne kysyy jotain kysymyksiä, totta kai me vastaan siihen reellisesti. Anna mennä bro. Aloitetaan teidän nimistä. Mitkä teidän nimet on? Joo, mun nimi on Abdul Hakim. Abdul Hakim. Joo. Mun nimi on Abdul Khalif Kaija, mutta lempinimi on Cliffhanger. Cliffhanger. Missä sä oot saanut ton lempinimen? Kadulla, kujilla, kulmilla kasvanut, koskaan nähnyt suurta metsäkolikolla toispuolella. Hakuna Matata. Se on nykyään Hakuna Malala. Mä tunnen tän yhden muija. Joo. Mikä sen nimi on? Johanna. Johanna mitä? Ja tuli kysyä mut pusu. Mä sanoin ei. Sit se menee yrittää ainakin näiltä kahdelta. Se menee kysyä niitä pusu ja hallia ja kaikkea. Onks teillä Johannalle nyt jotain sanottavaa, jos sä katsoo tätä videoa? Moi! Se on kiva kaveri, mut hei, lopeta sen. Korjaa sun elämä ja elä oikeesti elä. Siis mun kaveri keksi näin. Alif, joka päivä tommonen ei oo hyvä juttu. Ota joko kliffi tai spliffi tai flippi. Sitten mä otin kliffi. Joo, sit mä tutkin kliffi, mikä se on. Niin. Se on vuoristo se nimi. Ja sit tuli se leffa. Anteeksi, mä tulin keskittää vähän tää asia. Venäjä hetki veli. Mä unohdin kertoa mun nimen. Hakimo kutsutaan. Ja sä kerroit. Mennäänkö kuitenkin siihen haastatteluun? Mennään ihmeessä, mä voisin tulla. Joo, tehdäänkö tää haastattelu kuitenkin? Joo. Tuu vaan tänne. Toi on hyvä. Toi on hyvä kyllä, toi on aika hyvä. Kestää monta vuotta. Jep. Mitkä teidän nimet on? Rafael. Jami. Noniin, elikkä nimet on ohi. Mun nimi on Alharit, hauska tutustua. Totta kai mä oon nähnyt sua ennenkin. Oot nähnyt? Totta kai veli. Mikä on teidän isoin turn off? Jos se muija on vaan ämmä. Jos ei se osaa käyttäytyä tai kohdella ihmisiä niin kuin ihmisiä, niin se on... Selvä. No mä sanoisin järkevä vastaus, mut... Mä oon suomali. Okei, Mietinkää mikä se tarkoittaa. Suomali. Suomali? Joo. Suomen somali? Näin on. Yes Se on sir. semmonen uusi läppä. Joo, Tuo oli hyvä Mä läppä. voin olla Suomen somali, kun mä synnyin itse Tampereen, Hervannassa. Okei. Ensimmäinen lapset kato, vanhemmat tuli 89-luvun Suomeen. Näin Niin I was the first kid, you know. Ai, Näin on. mitä sä sanot tähän? Mulle ei tuu yhtään mitään mieleen. Ei, mulle ei tuu mitään mieleen. Mulla ei herrefiilis, mä oon herrefiilis. Ei, ja mun mieli on yhtä tyhjä kuin kuu, ei. No tähän me voidaan sit lopetellakin. Älä enää puhu mulle. Suomali. Todellakin. Se kliffi, ei. Kliffi, hä? Kliffa tää. No niin, spliffi, kick, flippi. Joo, kliffa joku. Ai, toi oli vittu kova. Toi oli hyvä. No niin, mitkä teidän nimet on? Muhis. Abdi. Muhis Abdi. Mikä sun nimi on? Arturi. Hauska tutustua, mun nimi on Alharit. Mikä? Alharit. Alharit. Mikä on sun isoin turn off? Jos jollain nekrolla Android. Android, sä meinaat kännykkää. Ei pysty FaceTimeen, ei pysty edes FaceTimeen. Mä haluan tiedät sen muijan kanssa WhatsApp-puhelussa. Android on muutenkin huono, jos muija laittaa naamukuvassa, se näyttää QR-koodi. Mikä puhelin sulla? Älä huoli. Turn off. Yes. Tohon on aika vaikea vastata sillä yhdellä vastauksella. Anna monta vastausta. No siis periaatteessahan mulla on tähän niinku siis no turn off. Eli mulle tulee mieleen jotain niinku burnout. Yes, mahdollisesti. Mut no tällä lyhyesti sanottuna, että aika shit. Mikä? Koko whole shit. Koko mikä? Koko hela hoito. Siis niinku burnout vai mitä se olikaan? Turn off. Turn off. Tiedätkö mitä tarkoittaa turn off? No se on niinku switch off. Älä huoli puhelimessa, kato mitä mulla on kädessä. Toi kertoo kaikki. Näytä se kuulokkeet. Kato tää kengät, kato mun kengät. Toi kertoo
Bro, no on samat kengät, mitä sä selität? Mun mielestä semmonen niinku toisen bullshit kusettaminen. Toisen kusettaminen? Yes. Siitä mä tykkään. Sä tykkäsit, että se on kusetetaan? Ei. Siis se on semmonen asia. Ehdoton. Niinku, tiedätkö, mä oon niin rehellinen ihminen. Miksi sulla on matto mukana? Elikkä sun mielestä pahempi on, että sillä muijalla on Android, kuin että se henki haisee? I mean, if you got cake, ei haittaa. Mut se henki haisee! Ihan kun mä katson edes, bro. Mikä ikäinen sä oot? Mä oon 17. 17. Mikä ikäinen sä oot? 18,5. Kyllähän 17 mennään. Okei. Ja nyt kertokaa teidän oikeat iät. 15. 16. Kiitos. Haluatko antaa jotain elämän neuvoja ihmisille? No drugs. Any more beer. No drugs ja ei päihteitä ylipäätään. Ei päihteitä ylipäätään. Käytätkö sä päihteitä? En käytä. Mä oon niin rehellinen ihminen.